Epilepsiapäivää vietetään 8. päivä helmikuuta. Meillä tänään haastateltavana on Samu Koistinen. Tervetuloa. Kiitoksia. Milloin sinä olet sairastanut epilepsiaa? Milloin tämä sairaus sinulta toettiin? 3-4-vuotias. Minkälaista on ollut elää epilepsian kanssa? No, olihan se aluksi hankala, mutta sitten siihen tottuu. Vähän, päätellä käydä elämää uudestaan, että tulee kaikki harjoitteita ja kaikki rytmittää ja kaikki. Niin, aluksi haasteellista, vaan sitten siihen tottuu, oppii elämään. Mitä rajoituksia sinulla on tullut epilepsian myötä? Mitä haluat nostaa niin eritoten? No, just silloin kun on valoherkkä epilepsia, niin kaikki festarit, sitten kaikki elokuviin meneminen ja kaikki tämmöinen, kun se on liikkuvia valoja ja tämmöistä. Ja vaikka tyhmältä kuulostaa, niin kun pitäisi olla pouta säälläkin, niin vaarin kyllä sit päässä. Että Liian kirkas valo niin. Aiheuttaa epilepsiakohtauksia. Niin. Uusia toimintatapoja opetella Niin. ja jättää pois elämästä. Niin. Joo. Taas mikä mulle on normaalia, niin taas ei ole niinkään normaalia epileptikolle. Kyllä. Miten sulla on hoidettu sinun epilepsia? No, lääkityksillä ja sitten epilepsia-leikkauksella. Niin. 2 kertaa on leikattu epilepsiaa. Ensimmäisellä kerralla melkein saatiin se pesäke pois aivoista, vaan sitten ei loppunut kohtaukset, vaan muuttuva kohtausten laatu ja ajankohta. Sitten leikattiin uudestaan ja nyt on 3 vuotta ollut kohtaukset. Milloin sulla on ollut ensimmäinen epilepsialeikkaus? On sitä aikaa, oliko 19. Ja toinen leikkaus on ollut sitten vuosi ensimmäisen leikkauksen jälkeen. Niin. Sulle suositeltiin Niin. toista leikkausta. Niin. Silloin ruvettiin tekemään niitä kokkeita ja sitten siitä vähän paljon vuosia leikattiin toisen kerran. Tuossa sanoit, että on joutunut rytmittämään elämää ja ottamaan uusia toimintatapoja käyttöön. Niin miten tämä on vaikuttanut sinun hyvinvointiin? No siis onhan se sillä uuvuttavaa, että jollain tavalla myös masentavaa katsoa, että kun muut niin tavallaan pystyy elämään ilman minkäänlaisia rajoitteita ja sitten miten jää kaikesta mukavasta tai en nyt niin mukavaakaan mitä ne tekee, mutta paitsi. Ja katsoa sivusta, että muut saa olla, mennä ja tehdä ja itse sitten kellon tarkasti noudattaa niitä omia rutiineja, että ei tulisi kohtauksia. Löysitkö tilalle koskaan erilaisempia harrastuksia, jos toiset halusivat käydä festareilla ja elokuvissa? Löysitkö niitä omia uusia? No kyllä se lähinnä meni siihen, että oppii pitämään hauskaa tavallaan työn kautta. Että se on se, mistä itse nautin ja tykkään tehdä käsille. Ja että tavallaan oppi siihen, että se festarit ja tämmöistä ei ole vaan minun juttu. Että kokeilu on leikkauksen jälkeen vaan eipä se oikein ole. Edelleenkään? Niin. Kyllä. Ja kun tottuu siihen, että Eli harrastetoiminnat muutti muotoaan kyllä sitten senkin vuoksi, että oli pakko, mutta senkin vuoksi, että Niin, että oppi vaan elämään sitten sen kanssa, niin siihen kanssa on sitten jämähtänyt. Kyllä. No, onko epilepsia vaikuttanut ammatinvalintaan? Koulutuspaikan valintaan? On. Just se on kun vaikuttaa kortin saamiseen ja sitten just se kun valoherkkä, niin ei saa hitsata eikä tämmöisiä liikkuvia valoja, niin autopuolella opiskelin, niin opettaja muistutti tasaisin väliin, että kyllä mä tuun ammatin saamaan, mutta ikinä töitä ja
kiinteistöhuoltopuolella niin metallihommat jäi tekemättä, kun ei saanut hitsata ja kaikki tämmönen mukava kiinnittää sitten. No miten nyt? Olet elänyt 3 vuotta kohtauksetonta aikaa. Oletko nyt löytänyt uusia harrastemahdollisuuksia itsellesi? Tapoja elää uudelleen? Kyllä, että se ensimmäiset 2 vuotta meni oikeastaan siinä, että opetellaan elämää uudelleen. No vieläkin on opettelussa, että ei ole enää niin rytmitettyä tuo niin kuin eläminen. Että kyllä oli ensimmäisenä alanvaihto-eessä, kun onko se sitten ei tule enää kohtauksia. Ennen oli, että kiinteistöhuolto kiinnosti ja nyt ei väännä ratakiskoja. Se niin kuin seuraavaksi kortti, että lähdetään kauas töihin. Kyllä. Epilepsia vaikutti myös siihen, että et pystynyt ajamaan ajokorttia. Kyllä, ja sitten justiinsa niinku kouluaikana, niin kyllä se sai velipoika niinku olla takomassa opettajan järkiä päätä. Minä en saa hitsata. Että sijoitettuna olin, niin eihän siellä opettaja kuunnellut. Sitten saa niinku velipetän kanssa vääntää niille järkiä, että ei epileptikko oikein saa hitsata. Mm. Kyllä. Kiitokset haastattelusta. No, Ja hyvää epilepsiapäivää. kiitoksia.